Moikka! Ja sitten avustavat ehdotuomarit Ilpo Simonen ja Risto Monola. Kranulla tuli Joensuu sittenen. Seuraavalla koostumuksella maaliin menee hetken kuluttua nuori 12 Jana Mesterinen. Ja sitten kenttäpelaajat 2 Jussi Tiainen, Mikko Ikonen Punamusta. Ja kenttäpelaajat nuori 4 kapteeni Mika Lähde Rinne. Joensuu kaupunki. 10 Jaakko Jaska Reponen, kotipysäkki. 11 Jonne Heikkinen, PKS, poikkala sähkö. 20 Petteri Rökkö, Aurora Laakkonen. 21 Matti Määttänen. 24 Timo Tahvanainen, Carson. 27 Johannes Mononen, Kiteenselän osuuspakki. 31 Nana Pierson. Ja Nanan sponsori on Novostar. Victor Solomon 77, Kalvoilta Poltanen. Ja 96 Kari Kuikka kanssa. Niin, ja sitten tuota pelin ottelu alkaa vasta kello 19. Pisteiden kulmasta. Ja
tuota pois 96, eli Kari Kuikka, Carson, Kevere 20. Pieni. Miten se jousi ohi?